Tervehdys! Elämme outoja aikoja, kaikki ovat sen varmasti huomanneet, mutta sitä ei moni tiennyt, että elämme niin outoja aikoja, että eräs helsinkiläinen kaupunginvaltuutettu kertoi, että pystyssä on pian kommunistinen maailmanjärjestys, jota suuryritysten oligarkit johtavat. Kuuliko joku, että itse Marx pyörähti haikeitin hautausmaalla haudassaan tästä erikoista tulkinnasta, että vallassa ovat yhtä aikaa kommunistit ja suuryritysten pomot. Palataanpa hetkeksi näihin veikkausrahoihin. Nimittäin nyt kun kulttuurille ja vähän muillekin korvataan täysmääräisesti veikkauksen tuoton alenema myös ensi vuonna, niin laskiko kukaan, että tuon kulttuurin 18,5 miljoonaa olisi aika kätevästi saanut kasaan nipistämällä jokaisesta ensi vuoden lottopotista 350 000. Olisiko kukaan huomannut yhtään mitään? Pääministeri Sanna Marin on kuulemma muuttunut. Ja totta onkin, että ainakin keväällä koronapassia vastustanut Marin tuli kesäloman jälkeen julkisuuteen ja olikin alkanut kannattaa koronapassia ja kuuleman mukaan oli myös bilettänyt. No, eihän tässä sinällään ole mitään uutta. 2013 kesällä kesäloman jälkeen Jutta Urpilainen ilmestyi julkisuuteen ja oli yllättäen alkanut kannattaa talouden rakenneuudistuksia ja osin tästä syystä Urpilainen sitten seuraavana keväänä SDP:n puoluekokouksessa vaihdettiin Antti Rinteeseen. Ja maan historia tuntee tietysti vuoden 1969, josta kirjailija Arto Paasilinna esitti teorian, että Kekkonen vaihdettiin. Nimittäin tuo uusi Kekkonen oli paljon radikaalimpi ja alkoi järjestää Tamminiemessä lasten kutsuja. Mitä jos Sanna Marinkin on vaihdettu? Koronapassin kanssa on nyt harjoiteltu viikkoja, harjoitellaan varmaan lisääkin nyt, kun ravintolarajoitukset kiristyvät Uudellamaalla ja Pohjanmaalla. Jotkut ovat uskotelleet itselleen, että ne rajoitukset ja koronapassi tulee voimaan vasta puoliltaan, mutta eihän se ihan niin mene, koska koronapassilla saa kumottua myöskin asiakaspaikkarajoitukset ja nehän ovat tietysti leviämisalueella voimassa. Heti kun ravintola vaan aukeaa, siis koronapassia voi ruveta kyselemään vaikka 9:00 ja näin on joissain ravintoloissa tehtykin. Se mikä tässä on tietysti hassua on se, että jotkut ovat puuhanneet boikottia niitä ravintoloita kohtaan, jotka eivät päästä rokottamattomia sisälle, vaan kysyvät asiakkailtaan koronapassia. En tiedä, onko ketään muuta jäänyt kummastuttamaan se, että eikös tämä vähän niin kuin ollut tämän koronapassin idea, että ne rokottamattomat pysyisivät sieltä baarista poissa. No, Afrikan tähteä ei enää uskalla pelata, joten on syytä pysyttäytyä kotoisissa peleissä. Ottakaamme siis käyttöön vaikkapa Kevitsan koboltti, tai jos ei se auta, niin sitten pelataan koko viikonloppu Lapin kultaa.